ja Julius siinä. Julius! No. Siellä on rata, todella jo auto tuolla. Joo, ne on laittanut tonne maahan. Onks ne jo laittanut autot sinne? Joo, täällä Hämeessä ollaan sillä vähän niinku ylinopeita. Minne mä sitten pääsin? Sä pääset tähän, kun mä tuun pois. Julius tänne. Kaikki haluaa Millä radoilla ei ole autoa? punaisella ei. Valkoiselle päälle. No valkonen sitten. Mikä valkonen on? Lähtiikö se kokea tuolla? Se toimii aamulla ihan hyvin. Se on käärin mennyt. Mitä? Se on käärin. Sitten kun siinä ei ole niin sanotusti veto päällä. Se pyörii ihan nätysti se kone. Mä en tiedä mikä siinä on, että se pätkii. Ulos ajo. Jan. Laakso kokeilen saman tien. Mikä tää sykkyrä tässä? Onko se niinku antenni? Se on antenni, joo. Siinä on varmaan sulle sopivat, kun siinä on ne korjaanrillit nyt sitten. Sitten vaan kammat käteen. Näkyykö kirkkaasti? Kammassa. Näkyykö, että se oli Keimolossa oli sama. Apua. Se ohjain on aika herkkä, et varovasti. Tänä se vähän sitä. Se oli vähän niinku vähän jalassa. Joo, valkoinen. Niin, nimenomaan. Miten se on tuomakaa? Ota, akku täytyy nostaa kyytiin. No niin, jatka. Voit jatkaa. Jos laitat tuota foorumille, Ei kaiettiin. Kiitos. On muuten aika hurja vekotus tota. Ota katso Ruusunen, jos sulle ei Aluksi tulta ole ihan. niin otetaan nää pois. Sä näet ilman näin. No niin, vielä akkua varmaan riittää. Kokeilepas sä sitten Jyrki Ruususen jälkeen. Mä.